Turkin televisio TRT Haberin mukaan 24 terroristia on antautunut. Antautuneille terroristeille annettiin ruokaa ja juomaa. Heitä vastaan nostetaan syytteet. Turkki ja Vapaan Syyrian kansallisarmeija ovat siivonneet tähän asti 56 kylää terroristeilta. Kaikki terroristit ovat pukeutuneet siviilivaatteisiin. Tämä vaikeuttaa Turkin armeijan töitä. Turkki ja Vapaan Syyrian kansallisarmeija ovat käynnistäneet kauan odotetun operaation ISIS ja YPG terrorijärjestöä vastaan Pohjois-Syyriassa muutama päivä sitten. Turkin puolustusministeriön mukaan 440 terroristia on eliminoitu. 24 terroristia on antautunut, 26 terroristia on otettu kiinni haavoittuneena. 181 kohdetta on tuhottu. Syyrian puolelta Turkin puolella on tehty 652 terrori-iskuja operaation aikana. 18 siviiliä on saanut surmansa, yksi heistä on ollut vuoden vanha vauva. 147 siviiliä on haavoittunut, Syyrian kurdit tukevat Turkin ja Vapaan Syyrian armeijan yhteistä rauhanlähteoperaatioita. Turkin liittolainen ja NATO-kumppani USA on muutaman vuoden sisällä tähän mennessä antanut terroristeille 30 000 rekallista aseita ja rekkaliikenne jatkuu edelleen.